Moikka kaikki, tervetuloa uuteen videoon. Tänään me pelataan Brawl Starsia. Mä teen taas toisen uuden klipin. No niin. Tuolla on Jessie. Toivottavasti nyt mä en kuole tähän Jessielle. En mä voi kuolla. 0% tai ehkä sopa. Ei paha. Nyt kyllä nähdään, että joku tuo Pennin supermies osuu mihinkään. Harvinainen näky. Yleensä se vaan osuu muuhun, ei kehenkään muuhun. Enemmän on vähän ärsytetty tätä ja... Mikä ikinä ton Brawlerin nimi olikaan? Ei mitä mä teen.